Tampereen yliopiston lääketieteen yksikön tutkijat ovat kehittäneet rokotteen, joka voi tulevaisuudessa mahdollisesti ennaltaehkäistä ykköstyypin diabetesta. Tutkijat ovat saaneet rajattua 5 virustyypin ryhmän, joka liittyy ykköstyypin eli nuoruusiän diabeteksen syntyyn. Edistysaskelta on edeltänyt monien kymmenien vuosien tutkimus. Niinkin varhain kuin vuonna 1969 on julkaistu ihan ensimmäiset tutkimukset, joissa on tämä enterovirusten ja ykköstyypin diabeteksen yhteys havaittu. Eli tosi pitkään tätä on jo tutkittu. Tutkimuksen johtajan Heikki Hyödyn mukaan rokotetta voidaan alkaa testata ihmisillä aikaisintaan 3 vuoden kuluttua. Vielä ennen kuin voidaan mennä ihmisillä tehtäviin tutkimuksiin, pitää käydä läpi niin sanottu prekliininen tutkimusvaihe, jossa tätä rokotetta testataan koeläimillä ja varmistetaan sen turvallisuus ja teho. Ja vasta sen jälkeen voidaan rokotetta laittaa ihmisiin. Tällä hetkellä tutkimuksen edistyminen riippuu rahoituksen saamisesta. Tämmöisen rokotehankkeen läpivienti vie useita satoja miljoonia euroja. Se on niin suuri raha, että sitä ei yleensä tämmöiset säätiöt yksistään tai Euroopan unionikaan yksistään pysty rahoittamaan, vaan siihen tarvitaan luultavasti useampi taho. Ja me käydään nyt neuvotteluja eri tahojen kanssa, mukaan lukien säätiöt, ja sitten mukaan tarvitaan kyllä myös tämmöinen rokotevalmistaja, joka pystyy tekemään rokotteen niin, että sitä voidaan ihmisille antaa. Vaikka rokotteen toimivuudesta ei ole varmuutta, tutkijat suhtautuvat positiivisesti hankkeen onnistumiseen. No, totta kai toivon, että tästä nyt tulee sitten hyvä juttu ja rokote saadaan kehitettyä ja nimenomaan toimiva rokote, jolla sitten saataisiin diabetes, ellei ihan kokonaan pois, niin ainakin radikaalisti vähenemään, että se olisi meillä sitten tosi hyvä tavoite. Heikki Hyöty ennustaa, että onnistuessaan rokote voi vähentää ykköstyypin diabetekseen sairastuneiden määrää 1/2.